Okei, eli tässä nyt on vaan tähän, mutta mä löysin mun tietokoneen syöpäjästä, kun mä pääsin katsomaan tuosta noin, niin, mitä kaikkea mun kovalevy on syönyt. Niin mä löysin aika monta videoa, mitkä mä oon joskus kuvannut, mutta mä en ole varma, onko mä koskaan julkaissut niistä yhtäkään. Eli osa voi olla, ne on nyt tulee tuplana, osa voi olla, ne on jossain ollut tätä on muuta, mutta mä teen sellaisen videon, niin niitä, missä on ne kaikki, mitä mä löysin, koska mä haluan deletoida ne mun kovalevyltä viemästä tilaa. Eli tämä video todennäköisesti tulee olemaan sitten, niin osa on varmaan uusintoja, osa on jotain ihan mitä sattuu ja niin edelleen. Niin, tämä on niinku siis se idea, että kaikki, mitkä löytyy kovalevyltä, mitkä on nauhoitettu aikoja sitten. En tiedä mistä päätöksestä, eikä mulla ole muutenkaan hajuakaan ihan kaikista niistä. Mutta ne on nauhoitettu ja tarkoituksena on varmaan joskus laittaa ne videona, mutta mä laitan ne kaikki samaan. Tulot. Ups, jotain meni väärin. Johtuu siitä, että mulla ei ole mainoksia päällä, eikä varmaan koskaan tule olemaankaan. Anyway, nyt niihin peleihin, eli bottia ja jotain X-nauhoituksia. Ikuisuus sitten. Visees. Okei, pitähän tätäkin joskus. Eli low tier ja usein viimeinen peli meillä on piipan kanssa, niin käydään lussimassa. Eli LUCCHIMASSA lussimassa. Ja tämähän nyt on siis ihan täyttä, niin, että kun piipaisi ostaa viimeisen hitaaseen, niin että mä pelaisin Togilla, vaan se on yleisesti ottaen sitten nämä kaksi tankulaa. Eli näillä mennään, kahdella lussilla. Ja matchmakingi on aika hyvä. Käsi on käynnissä. Meillä on joku tuollainen leopardikin mukana. Voidaanko me tehdä mitään? Ei ole mikään ihan mun lempikenttä. Ei, Klombelli. Mä sain 30 pojoa damakeen. Mutta mä pääsin tänne ylös. Eli siinä oli tuollainen ja vähän spottia. Se oli tässä niinku se idea. Ja sitten käydään tutkimassa, koska tätä kenttää mä en myöskään tunne, en ollenkaan. Tämä on muuttunut, mutta tämä ei pitäisi olla kuin ykköstä kolmoseen mun mielestä. Tätä kun on pelannut nyt haitioilla, niin tämä on tosi kämpimistä. Hei! Hei hei! Mä tyhjäsin lippaan suoraan nappipohjassa piipan puu. Huomattavasti tarkempaa nostaa toi soimme pois liipasimelta niin hetkeksi, mutta toi on vaan niin kiva, kun painaa napin pohjaa ja se vaan oksentaa sen koko ampuslastin sinne vastustajaan. Nyt mä oon vartin myöhässä käyjästä, eli sniff, se ei oo kiva, mä olisin ollut lähempänä. Lähempänä hyökkäävää osastoa. Mä oon aivan liian kaukana. Niin kuin näkyy, mä en päässyt sylkemään tuota koko lastia tuohon. Löytyisikö täältä joku? Ei. Kyllä mä nyt sen olisin jo nähnyt. Tuolla joku, mutta mä en vittu tietysti ampu tästä. Ui, kato äiti yläteralla. Ja perään, piipan perään. Mutta tosissaan nämä on tällaisia niin kun viimeinen haastattelupeli, kanssa aivan vapaalle, aivan viihteelle. Ja ajetaan täysin, tyhjennetään lipas, jatketaan lisää niin kauan kunnes kuollaan. Aha, mulla on siellä se joku, olkoon. Höh, mä olisin voinut hypätä ton päälle. No, ei antanut mulle tilaisuutta siihen. Kato, mä saan jostain M7:sta vähän sen, noita spotteja.
Kree. Au, Alekto. Meitä päästä lähemmäs, koska ei vitti ampua tästä. No niin. Ja sitten takaisin päin. Missä se yks on? Boom. Boom. Eikö se on vissiin meidän ajattomikki tänne ampua ammuskelee? Joo. Ja sitten täyttää vielä viimeistä. Aa, kato siellä. Siellä mahdollista painetaan. Ja nyt täytyy ampua sitten näin. Huomattavasti rauhallisemmin. Joo, eli tota, siinä oli Lushimista. Mukava tankki, mutta ei taljaksi pelata, mutta sen yhden peli, ja sekin olisi niin viimeinen peli. Alright. Yes, eli Elhalluf ja Ranked. Eli vain kymppiteillä, pelkästään kymppiteillä vastaan. Eli melkein kuin CV, mutta ei ole minkäänlaista nyt tiimityötä. Rankedista mä en oikeasti tiedä yhtään mitään. Eli siitä on turha lähteä multa nyt kysymään oikeastaan paljon. Mutta mä huomasin tällaisenkin ottelumahdollisuuden, päätit kokeillaan. Niin. Itsellä ei ole niitä mitään tähtiä tai mitään muutakaan, koska en ole pelannut tätä ja en tiedä kuinka hyvin pääjäisikään. Mutta alussa aina pömpelirikki, jos joku käppää, niin siitä innattavasti HEP on 100% siihen. Ja Elhalluf on tuossa aina ollut sellainen kartta, mistä mä oon tykännyt. Olimme sitten millä tahansa tankilla täällä. Niin tää on kiva. Ja IS-7 mun ensimmäinen kymppitielin tankki silloin aikanaan, kun Spuffissa olin, niin tämän hommasin. Hyppäsin silloin IS-8, joka nykyään T10, niin periaatteessa ylitte. Ja ei enää koskaan FreeXPNC käytä sellaisen. Se tuli kalliiksi. No, anyway. Hyvin yleisiä paikkoja, minne ollaan menossa hevillä nyt tällä hetkellä. Ja katsotaan näkyykö mitään. Ja koska ollaan rankedissa. Ja tuhlata rahaa. Ollaan rankedissa, niin mulla on täydet kultakuulat ja sitten isot koijasrajat ja muut. Hattu! Ei jos mitään. Ja mä yritän pysyä parhaani mukaan niin, että mun alapelti olisi piilossa ton toisen sijaan. Tosta, jos se olisi ollut sun kohdalla, niin olisi todennäköisesti mennyt läpi. Ei mennyt, ei. Ja 0-1 ollaan häviöllä. IS-7. Tule, nyt! Siitä meni läpi. 530. Kyllä tuo aikamoisen keiti antaa. Nyt. Piti vajoa, että toi ajaa mua. Sampo mieluummin toista. Ollaan itsekäs, koska ollaan. No joo, ihan. Nyt laittaa high explosive, eli yritän ampua sitä kupalaa. Tai siis kun ostaa hattua. Nyt meille tuli toi iso jälkäre tänne. En näys. Nyt vissiin T62 saa tarpeeksi. Tarpeeksiinsa. Ja nyt alkaa olla tällainen, mikä on vaikeata randomissa minun mielestä. Mä olen niin vähän tätä tehnyt, eli tota monta heviä rinnakkain sun muuta. CV-sitä on helppo, koska silloin mun rooli on käytännössä aina ollut se, että mä hyökkään ensimmäisen, mutta iskut vastaan ja muut tulee perässä ja tappaa. Mut nyt mä en tiedä, tulisiko nää perässä. Eli silloin mä en voi tehdä sitä, että mä vaan ryysään eteenpäin, eten otan kaikki osumat ja kuolen ja oma tiimi tappaa. Mikä CV-ssä ja Strongholdissa ja muissa on hyvin hyvin yleinen taktiikka, ainakin mitä meillä on ollut. Ja mä oon ihan mielelläni ollut aina se, ketä ottaa ne. Kato, se osui vielä. Hyvin mielelläni ollut se, ketä ottaa osumat, koska
suikkasinikka, eli se, että mulla... No se meni läpi vielä, vaikka en ole ihan varma kyllä tuosta kuulosta. Eli tuon taas olisi pitänyt mennä läpi. 277 objekti, sitä tankkia mä en tunne en ollenkaan. Eli mä en tiedä mistä sitä pitää ampua läpi. Eli on tullut uusia tankkeja. Muussi. Voisi mennä läpi. Nyt on pakko poijata. Mä en voi jäädä tuohon tulee. Nyt toi on se, nyt ei kuiketa tosta maussin ohitte. Maussin tykkitoimista, no kuiketa sitten. Tule. Vielä vähän. Niin mä saan yhden linnaston kulman siihen, noin. Eli nyt siellä on viistokulma, eli tosta ei menisi läpi, mutta pääsin ampumaan suojaan. Kato. Ei satanen, voi. Ai, ei mennyt läpi. Vähän alemmas, niin jos mennyt läpi. E-satasen tykkitoimista saa, jossa on 90 asteen kulmassa, niin se 7 helposti läpi. Tai 90 asteen kulmassa taisi ihan suojaa eteenpäin. Niin, että sitten siellä ei ole 15. Tämä menee kyllä läpi. High explosive, että tehdään sille vähän pahaa edes. Nyt kun peluttaa, niin tuosta laukaus. Haetaan sille toivottavasti jotain moduleita. No jostain syystä ajattelin, että se on maussi, koska mä oon laittanut High Explosive putkeen. Tää on vaan kunhan vähän vaan vittuun läpi. Niin, just näin. Maussi tuli just päästä tielle. No, onneksi se mennyt läpi. Koska tykkitoimi takaus ampuu, niin saattaa olla, että siinä hajoaisi ammarekki. Ja nää on aika paljon hitaampia nää rankelit, eli näihin ei voi mennä silloin yleisellä asenteella. Au, 508. Sen kisampi olla tässä. Vissiin. Mutta ei satanen ole edelleen tuolla. Nytkin sitä ammuttiin High Explosivella. Luulis, että rupesi öhdittämään. Saanko me tästä välipästä ammuttu sitä? Älä mä oon siihen just. Mä saan täältä. Käännä. Hyvä! Käänsi liikaa. Nyt ilmeisesti sillä oli jotain, mitä sä olis tehdä toisen puolta, mutta... Okei. Pöydä vaan. Jos toi IC-7 menee, niin menen. Olin menossa, mutta... Käytä tuon maussia hyväksi. Huh! Hyvä, että en ampunut meidän omaa muussia. Kato, spottiakin vähän se. Hitto tuolla vielä aika kovasti. Siellä on niiden muussia IC-7. Meidän IC-7 tappelee satasta vastaan. Tappoi sen. Ja nyt me päästään hyväkkäämään. Eli huomattavasti hitaampi ottelu kuin normaalisti. Joo, E50 olkoon. Meillä on jakpaintsa E100, joka on sitä vastaan ihan hyvin. Eli täällä on sitten selvät. E3, meinaatko mennä? Meinaatko, että sua ei tapeta? Eivät tule pilää. Objekti menee siellä, eli toivottavasti joku on... Kato, tykkitoni tulee mua päin. Siis tykkitoni takaosaa mua päin. Tuolla on tykkitoni ihan väärään suuntaan. Sitten poskas pääsee läpi. Ei 50 tuli takaa. Mutta ei se on ihan kiva, siis tämä on heviksi kiva tankki. Tämä tykkitoni kestää ihan jumalattomasti, niin se on jo sellainen iso etu. Kato. No joo.
Ja sitten Krille meitä oli muiden huoleksi, meitä saattaa tuota, ton patsatin. En kiinni, mutta valoihin. Anilvi laati. Kyllä. Okei, no niin. Se lähti siinä ja aina ei mitään, mutta se patsotti ja aiti jäljellä. Aiti ja mä en lähde ja sitä antaamaan tässä tilanteessa. Jokpantsi menee täysillä hipoilla, mutta jos se flänkätään, niin se saattaa olla vähän heikko sapessa. Ja toi on ihan sama idea kuin mullakin, eli tota, kohti omaa beissiä. Koska se yrittää varmaan kiertää jostain. No, niiden aiti on yhtälö kuollut. Tykki toi nyt on suuntaan, jos se ampuu, niin jos se nousee tarpeeksi ylös, niin se kuolee sen. Ei kuole, kun kimpoo. Mitäkään mä näin tullut. Ja meidän aiti on bohdassa. Patsatti yrittää vielä hakea expot pois. Eli ei muuta kuin mouse käpille ja loput jahtaamaan sitä. Sitä on pystytään mennä kovempaa. Oh. Joo, ei tää oikeasti liiku näin nopeasti. Että vaan pitää koko ajan tykkitoni sinne oletettuun vihollisen suuntaan, tai mistä se voisi ehkä yllättää, mutta jos se ampuu, ehkä osuu tykkitoniakin. 30 sekkaa aikaa hakea sen. Ja epäilen, että aha, löytyi. No joo. Eikö se tosta kuole? Joo, tota, tämän näköinen tankki. Ja heikko kohta on täällä tämä. Ja sitten jos ampuu tästä, no, otetaan tästä suunnasta, niin silloin tuosta voi mennä läpi. Tykkitonni kestää alle jumalattomasti. Ihan kiva alfa, liikkuu kivasti. Eli ihan kiva hevitankki. Ja lopputulos oli siis tuossa 2 tappoa, 4000 damakea. Eli näin, ja vielä oli puolet hipoista jäljellä. Olin ykkönen tässä. Seuraava. Tai kautta. Ja se pöli nyt E92:lla Steppes Encounter. Ja ei ole aiottia. Ikävä kyllä. Defend the base. Joo. Niin tuolla puhutaan. Ja minkälainen ottelu? No, se näkyy kohta. En muista. Mutta tota, tarkoituksena on sellaista, että saisi vähän alkuvaloja ja sitten tässä kun on tätä kamoa aika hyvin, niin voidaan aika rohkeasti, aika keskeltä vetästä. Ja todennäköisesti mä näen paljon niin kuin he. Mä en usko, että vihollisilla on yhtäkään sellaista tankia, joka näkee yhtä hyvin minä. En usko ainakaan. Kuten näkyy, mä en ole vielä valoissa. Ja mä olen nähnyt niitä aika hyvin. Sitten meillä on KV3, on ampunut jo omia, sen kai, että se on sinisenä. Nyt mun näkyy telan tuosta puskan läpi. Ja en viitti ampua. Nyt on pakko laittaa vain nopeutusta, koska mä istun puskassa hetken aikaa. Katson tuon keskelle, koska mun pitää mennä sinne. Vai pitääkö mun jäädä tähän?
todennäköisesti autan enemmän tiimiä niin toistaiseksi vielä, niin spotaten ja katselen mitä löytyy. Ja nyt mennään tuplavaudilla. Keskellä on T34 tappelu. Mutta meillä on HTC taustalla, niillä on varmasti jotain, eli tällä se ei ole niin kuin ongelma. Ja ne puskee etelästä 4-4. Hyvin tasaväkin. VK. Ja tästä tossa ei voi ampua. Vähän lisää spottia siitä. Meidän ykkösplatta kuoli. No, meillä vielä HTC jäljellä. Nyt on ongelma, eli nyt on pakko lähteä liikkeelle, koska keskellä on kaksi tankkia ja ne on menossa tappaa tuota. Eli sitten se vaan, että toi on midi, tää toinen. Tosta ei ole niin välissä on TD. Se mä pystyn pyöttämään, mutta tää midi on paljon pahin pyöttää. Eli nyt on pakko mennä sitten. Senkin kun hyvä se tapettui, sit on enää tää jäljellä. Tää on huomattavasti helpompi. Noin, saatiin tuukat aijaa ja tuukat asennut, älä käy minä kohta. Se ei kuollu vielä, siis tää alfa damage tässä on aivan siis isoja näitä. Okei, 8-8. Hyvin tasainen ottelu. Ja nyt mun idea oli se, että mä autan joko etelää tai pohjoista. Pohjois on kivempiä tankkeja, kun mennään sinne. Eli pohjoisen auttamaan, siellä on ainakin yksi heikko, minkä mä voin saada pois helposti. Toi T71 oli. Ja sitten siellä on VK, minkä mä pystyn pyörittämään. Eli VK, niidenkin mä pystyn hyvin käymään. Ensimmäinen, pehmennetään vähän. Toinen. Mehän tulisi valoittaa. Hyvä, nyt se pyörätti pois, eli tarkoittaa 10-10. Tarkoittaa sitä, että mä pääsen lähestymään sitä ilmaisiksi. DJ ja mun oikeuden takaa. Ampu high explosivella. Ja nyt se on kuollut. Eteen enää lannassa. Näin. Ja nyt siellä on yöllä tiukkaita. Joo. Yksi haluaa käpätä. Joo. Defend base. Ja meillä on niin IS on vielä, no onneksi että tässä hyvä HTC. Kivi. KV4 on täysissä. Leo. Se on nyt se priority ykkönen. Se pitää saada pois. Ja mä haluan niiden selkeä. Niillä on kahdessa suunnassa vihollista. Yritän etsiä kohtaa. Se Leo on sitä jälkeen. Se pitäisi saada pois. Hyvä! Se tappoi issin kokonaan. Sytty! KV4 ei tossa appini väliin. Moni. Kiitos KV4 puolella. Tosta ei pakolla meni läpi. Ai toi oli... Se tekee pahaa jälkeä, kun se osuu. Ja... Nyt se idea. Kahdelta puolelta vastustajia. Eli nyt mä en lähde tästä, ennen kuin mä saan lisää apua. Niin, että joku muukin voi olla ampumakohteena. Aina, nyt sä ampusti ton. Tykki toinen takaosaa. Miksi tuo pokettoiminta käppän? Olisin käpännyt. Tai tehnyt jotain hyödyllistä. Joo. Eli nyt täytyy odottaa, että tuo issi kolmonen tulee. Tuo on tykki toinen kokonaan toiseen suuntaan. Sitten mä voin käydä ampumassa. Tykki toinen kokonaan toiseen suuntaan. Pois sen tykin edestä. Ja nyt se on tykki toinen toiseen suuntaan. Voin kaksi laukausta vetästä ja sitten mun on pakko lähteä liikkumaan. Nyt tämä damage on kyllä jotain aivan hirveet.
nyt sitten ei näy. Siellä tuu täällä, no joo, voit sä tulla tietysti tälläkin puolella. Mä ajattelin, että älä oot tällä puolella, koska... No nyt se olisi hyvä ampua siihen. Ei. Älä käännä muuhun, ammu sitä issi. Ei. Virhe. Ja joo. Älä tee törmäysliikettä KV-nelosta vastaan issi kolme. Onneksi toi niin, noi otti sitten voiton tosta, ei muuten, mutta alkoin pelätä jo, että toi KV-nelonen ottaa voiton tosta. Mut ei, ei ottanut. Ja Söpöliinillä Himmelsissä. Hyvä matchmaking, eli kymppä, koska tällä on vähän vaikea saada niistä läpi. Tuosta kun katsoo, niin 150 pene. Penetissä 175, damage 150. Eli saa ampua muutamaa kertaa, niin noita... tässä mulla on vinokit kiinni. Tää on enemmän saanut vähän niinku passiivi-aktiiviskauttiin hybridi. Ja here first, good luck, sanoo Motion. Ei tää tankilla. Ei nyt. Vaan... Niin. Ja lähdetään spottikierrokselle. Lähdetään täältä läpi. Mulla on putki tonne vasemmalle, että spottaa paremmin. Menee niiden aletin. Plan is forming. Suunnitelmaa ollaan tekemässä. Jos mä kävisin vaikka tappamassa sen. Vaikka ajatella tässä ei juurikaan tee niin paljon. Ja tässä kaitassa. Mutta miksi ei? Saadaan varmaan paljon ystäviä siitä. Esimerkiksi pantteja ja progetta sun muuta. Tossa pitää kääntää putkeja jo. Pöks. Miksi mä ammun sitä enkä jotain muuta, koska mä saan sit läpi. Sen takia. Ja nyt on kiire. Toivon, että täällä olisi muitakin kuin piercingi. Antamassa tulta. Oikealla kiinni. Vasennappi pohjassa. Eli ammutaan aina kun on valmis. Ja toivotaan, että minuun ei osuta. Au! Pantta ei osu. Ja niin kauan kun jotain on näkyvissä, se tankki on näkyvissä, niin kauan ammutaan. No, päästiin sieltä pois. Ja tähän nyt ei ihan paras niin laittaa kikkaretta, mutta jos silti pystyy liikkumaan jotenkuten. Eli tuossa, ei mulla tää yleisesti ottaen, tää menee niin huonosti tää Himmelsi kuin jotkut muut kartat on keskimäärin, vaikka mun pelas laitella. Ehkä sen takia, että tää kartta on ollut niin pitkään, niin samanlainen, niin tässä niin kun voi jollain tavalla käyttää hyödyksi sitä, että on tullut pelattua sen verran paljon. En osunut. Sitten on pakko ottaa suojaan, koska tuo on tuo Panther 88. Myös tämän syystä ajattelin, että se on Progetto. Tai siis ei Progetto, vaan siis mikä ihme. Nyt onkaan se italialainen. Tähän on Panther. Toi mikä italialainen on. T10 lähti hakemaan Erkkiä. Mä voin käydä hakemaan Panther. Kiitos Tiktonin kylki. Tai takaosa. Ai, se meni tampumaan sitä kanssa. Hei. Mä olisin voinut ihan hyvin tappaa sen. Sitten siellä on se joku toinen tällainen söpöliini. Mä en tiedä, onko se autolaari. En ole varmaan. Ai hei. Iimillä. Toivottavasti sä oot tyhjä.
Kattokaa tätä damakea, mitä tää tekee. Nyt mä sun läpi. Tuolla saa damakea, jos mä saan sen tuleen tai ammodekkään. Mut muuten tää damake on kyllä hyvin pientä, jos tostakin tinkää. Tulee. Hyvä! Mahtavaa. Dillan hilli. 8-9. Niillä on maussani AMX 30 T30 39 ja 400. Miten niiden hipait? Mä en tiedä. Eli pakko ottaa käppi. Eli meillä on ylivoima, mutta meidän tankit on paljon heikompia kuin heidän tankit. Me on meillä yksi ysitiellä, toi meidän arti. Eli ei oo. Ja sit ottaa vähän lisää vauhtia, koska tässä mä jään käppäämään. Mä sanon T26 ja Udes Holten. Kato, meidän arti ampuu näytösti AMX 30. 90. Niillä on vaan niin paljon vahvempia tankkeja. Hyvä, tuolla on hipareita, tuolla on levyillä. Periaatteessa tekisi mieli mennä jahtaamaan sitä, mutta sitten tämä käppi ei ainakaan onnistu. Sieltä tullaan. Nyt saavat yrittää suojata meitä. Yrittää tappaa toi tuolta. Niillä oli jonkun verran nämä hipeitä. Kato, teleportitankki. Ja tämä näin. Mutta nolla spottia scoutilla. Hyvä damake. Ja häviö. Joo. T95. Eli yksi, siis sammat. Tää on tyylikäs vehje, kun ne saisi keksiä tähän kakkosvaihtoon. Eli mulla on tässä bensa kiinni, eli tää kulkee kovaa. Kulkee kovaa. Olemme siis Westfieldillä. Tän tankin yksi hyvä puoli on, että voit chattaa tuossa chatissa, kun painaa vaan niin tuon automaattikasun päälle ja lähtee taistelua kohti sen, mistä kuuluu ääni, ja sen chattailee menemään. Ja sitten ihminen 10 minuuttia chattaa, jos lähtee taistelua vaihteessa tuonne ketään. Niin. Joo. Ja tässä on vähän tuplatilaa, mutta silti jos tela lähtee yksi hetki, niin pysähtyy. Ja tänne päin tää mentiin. Ui, Skorpion. Kukkula edessä. Pääskö mä ampumaan? Skorpion. Tyhmä kivi. Moni muu kiritti sitä. Sit tos 95 ja 51. Kato, mä sain spottia jaktaikoista. Olen osallistunut taisteluun. No niin. Sitten. Se dingas. Mä vetäsin läpi. Ja mulhan tässä ei ole premium kuulija mukana, koska tää nyt menee läpi. Tätä ei tarvitse mitään muuta käytännössä, mutta kun hyvin halvaa tankkeja, tarvitse mitään muuta kuin autoja, mitä painaa nappipohjaa, niin läpi menee. Eli tässä on ihan jumalainen toi läpistys. 276, eli tällä ei dingata, ellei ole just niinku tykki toi niin edestä päätin tai jotain. Niinku tossakin. Mä en tiedä sammuksi sitä tykki toi, niin vaan mihin mä ammun, mutta joka tapauksessa sitä sattuu. Just kun päätin sanomassa, niin dingasin.
ammojakki. Edespäin. Ja mulla on tässä niin koijausmiehistä ja sitten mulla on toolboxin. Heavy spa-alainen ja sitten... on kiinni tässä. Defender. Kasitiain. Tähtäjä ammu. Oi! Paljon mielekkäämpi kohde kuin toi Defender. On ampua tuolta. Ja täällä on panssari. Mut siis toi idea on se, että takapuoleen ei kannata päästä. Jaha. Meinaatko selittää sieltä? Kiitos. Ja, kysy pitunnelle. Ai! Saa mun damakee minuun. Alapelti. Tossa meni läpi 70 medikka. Okei, seuraava. Siinä on vilkaveli. Se on vähän huonommassa kunnossa. Sitten yrittää kimmoittaa siltä yksi laukasta, päästään hyökkäämään. Koska mulla ei näytä HP:ta niin paljon. No niin, ammus nyt. Ammu nyt. Ammu. Kiitos. No niin, se olisi tykki toinen sivu. Okei, sitten eli selvä koodi on sitten toi What the fuck Aufpanzer. Wagen 4, niin olisi selvä kohde. Ja nyt mä en voi kääntyä kohti etelää enempää, koska se on täällä jossain. Kiitos! Hei hei! Ja sitten nyt on pakko laittaa vähän lisää nopeutta. Tuosta mä en tiedä, mistä menee läpi tuntua. Alapeilti todennäköisesti. Edestäpäitä. Toi on yllättänyt, mutta mun liian monta kertaa, että tuosta ei minä mennä läpi kovin helposti. Edes tällä ammuja unohdettiin. Taas auto ei voi ammu. Tuollainen on muistaakseni tullut keulat mua vastaan, niin mä olin itse jollain hevillä. Ja mä en löytänyt kohtaa, mistä siitä menee läpi. Mutta en kyllä, olisiko ollut ysitiäin Kiina-hevi, joka kokeili sitä vastaan. Ja se päättyi aika nollasti. Kulma. No niin, alapelti. Nousi liikaa. Eli osu siihen yläetulevyyn. No ei tule enää juurikaan HP:ta. Sitten on tasa-lisää vauhtia, koska tää menee täysin tää tankki. Melkein aina. Mä olen valoissa, mikä mut palotti. Aha. Nyt ollaan taas naamainnopperilla. Tähtäisen loppuun asti. 908. Hyi! Ehdinkö minä? Yksi AFK vähemmän. Ja sitten meillä on niinku 4 TD:tä ja yksi medikka jäljellä. Missä sä oot? Kato siellä. Ai kato, sä tonne sitten kippaamaan tankkis. Joo. 6080 damage, 14730 blokattua ja spottia melkein 500.
Joo. Tässä on uusi hieno tankki. Eli mä en tiedä miten taas on. Eli missä mä oon? T100LT. Eli 10-tielin venäläislaitti ja ollaan Klondikessa. Ja tää on tossa mun ensimmäinen kerta, kun mä näen koko kraton. Eli tämähän on Grand Battle ja Tier 10 vain paine ainoastaan. Exclusive. Mulla ei mitään havaintoa tästä kratosta. Eli tästä mennään. Ja tää taisi olla tän tankin ensimmäinen peli vielä kaiken lisäksi. Eli kun mä ostin tän, niin sitten tästä tuli sitten eka peli. Eli tässä on se T5 Lightweight, mistä Spessokin on ollut. Aha, ei pääse ylös. Sen miehestä tietenkin laitettu tähän näin, eli se on ihan ok. Ei se mikään megalomaaninen ole, mutta se on ihan ok. Ja tosissaan ei havaintoa tästä kratosta. Eli nyt on aamuksi 1305, eli kymppiteen laitti meni sinne, minne mä ajattelin mennä. Mä en päässyt sinne. Oho, anteeksi, mulla on ollut kuvakulma väin. Eli nyt ollaan niin tuossa pelikuvakulmassa. Tää on äärettömän matala. Tää kulkee kivasti. Tää lataa, no jonkun aikaa. Ei mikään saijatuliase tämä ole. Eli tosi kiva skautti. Uudestaan kokeillaan. Ei! Mitä saatiin aikaiseksi, niin että mä tulin valoihin. Eli tosi kiva, että scoutit vaikuttaa, mutta tässäkin on se yksi ongelma, että täällä kun pelaa, niin usein tehdään tappioon. Ja koska ollaan kymppitöissä, niin mulla on kaikki noin isot palusteet. Ja mä laitoin tähän kiinni Ventti, Quartet Optics, ja oliko Ramme, joo. Oli se. Hei! Ei kannattanut. Multa 291 pojoa siltä 395. Ainakaan mietin. Ei. Eli näin. Tässä lähinnä myös katsellaan maisemia, eli minkä näköinen tämä kartta on. Selkeästi täällä on täällä on tällainen pohjoinen tappelupaikka, sitten täällä on tällainen eteläinen tappelupaikka ja näissä täällä on kämppiä ja tuolla on kämpin takasta. Nyt mä olin johdosta Centurionia vastaan. Eli tällainen layoutti ja tässä niin pitäisi katsoa nyt missä meidän oletin tuonne, missä meidän mistä toi ampu? En tiedä yhtään. Jostain tuolta. Pitäisi siis katsoa positioita, koska seuraavalla kerralla kun tulee tähän karttaan, niin olisi kiva tietää, missä todennäköisesti niillä on kämppä ja missä niillä on aloittaja, että osaa sitten pelata niitä vastaan. Eli tämä on ihan täyttä opettelua, niin kaikkea pitää opetella. Ja sitten se, kato, se on S-konkurio, Sukre-konkurio tuolla. Nyt sitä pitäisi kyllä käydä möyhentämässä. Ja sitten meidän aiottien kimpussa on T100LT, eli mun virkapeli. Mut mulla on E100. Siellä menee se 13. Ja sitten on superkonko, ja se on niin kans. Että toi, mun nyt kun toi 13, tai siis toi ranskalaisen laitti, niin lähti liikahtaa tuolta, niin nyt mä voin lähteä täältä eteenpäin. Ja se oli se idea, niin kun se meni, niin mennään sitä. Nyt mä oon valoissa. Mikä mut valotti? En tiedä. Todennäköisesti joku täältä. Hei, superkonkuja! Jossakin tuolla se on, mutta eli nyt me ollaan pohjasta läpitte. Okei, eli tää vaikuttaa siltä, että tää on niin kuin
voitto. Meillä on 59% jäljellä, niillä on 42. Ja tämä ei todellakaan mikään erikoinen peli ole, vaan halusin näyttää myös tämän kartan, koska tämä oli mulle ihan yllätys, näitä on toinenkin tällä. Toinenkin tällainen, mikä tämä on tuolla, Grand Battle-kartta. Mä luulin, että vain yksi. No. Toinen kataikasta. Eli ei mitenkään erikoinen ottelu, mutta halusin näyttää tämän kartan. Se oli niin kuin tässähän tämä suuri idea. Ja nyt kun on ensimmäistä kertaa jossain kartassa, eli nythän tulee se uusi päivitys, tulee se 1.1. Ja sen takia mä nyt itse asiassa nautankin tätä, eli koska se on tulossa, niin todennäköisesti striplat ei toimi. Niin muuten en usein saa nauttaa niin monta tänä päivänä, mä oon nauttanut sen lightweightin spesiaalivideon kokonaan. Kokonaan ja just pistin lataukseen sen. Eli uudet kartat, niin sitten kannattaa myös niin tällä tavalla katsoa vähän missä on mitäkin. Vaikka tämä on vähän liian selvä ottelu meille, mutta tämä on ensimmäinen kerta, kun mä oon täällä. Että oppii pikkasen tästä samalla tästä kartasta. Vaikka itse onkin jo karkeeta varaa niin sanotusti. Varaosia. Savuava piip, jossain tuolla keskellä ei mitään. Eli näin. Ja meillä on 45% hipajasta jäljellä HP:sta, niillä on 80%, eli tämä on selkeä voitto. Hyvä, että mä vihan noita tipejä. No itse tästä pelissä aika montakin takkia, mitä on vihaa. Ja tässä on joku 4.30 kuulu, jolla käy kohta hepsyt. Näitä saniksilta. Joo. Näki oikein, nyt mentiin sellaiseen kohtaan, nyt käy kohta hypsösti. Ja siinä on mun tankki. Uudestaan tää IC-7. Mennään pois ja päätän D5-7 Heavy. Hyi saakeli. V5 on Leopard 1. No joo. Pattoni. Tääkin mulle on tulossa jossain vaiheessa, mulla on 9 tästä menossa. Mutta mä sain siihen just parhaan putken, eli siinä ei käytännössä ole expoa, ei ollenkaan. Eli paras tykkii, niin sen jälkeen jätin kun nollille. Jaha! Ja. No, ei sano läpi, ettei ei ole mikään ihme tosta. Alapeltiin, taipuma. Taipu. Vaan 400 pojoa. Eli selvisi ei ole sitä isona tykkiä. Sitten menee T62. Yhtäkkiä tää jonkun parkkelin kippu. Siis mä en tiedä noita kymppitöin laitteista. Mulla on tuo parkkelin ihan kukassa, mikä se on. Ja italialaista. Yritän etsiä nyt jotain, mistä saada sitä näkyviin tuo viimeinen. Parkkelin on ton näköinen. Oli. Pisseskö, jos ei olisi kamoja. Mutta tässä oli Grand Battle Klondikesta. Ei ollut todellakaan mikään erikoinen ottelu, mutta sille ei mahda mitään. Ja sama kartta, toinen puoli, selvä peli. Eli 20 putkea. Klondikessa, eikö tää jossain siis se, missä Rolopeankka oli kaivokuuntelut tai jotain? En tiedä, jos näkyy ne ajan päältä. Ja tää on kans täysin opettelua vielä tähän karttaan, eli missä on mitäkin, minne pitää mennä ja niin edelleen. Ja IS-4 sanoi, if we don't lose, we can win this. Eli jos me emme häviä tätä, me voimme voittaa. Filosofisia totuuksia. Kiitos tästä valaistavasta tekstistä. Niin,
valaise vasta mietin lauseesta. Ja sitten Plaketta sanoo, we can lose even if we win. Me voimme silti hävitä, vaikka jo paikka voittaisimme. Lisää filosofia. Ja mä kävin uudestaan samassa paikassa, eli nyt mä opettelen etelää. Koska mä olin isoakeli. Ja nyt äkkiä pois. Eli edellisessä ottelussa mä olin kans etelässä, nyt mä olen uudestaan etelässä. Eli tää on niin iso kartta, että mä ajattelin, että mä opettelen tän etelää nyt vain ensimmäistä peliä ja katon sitten muualta. Tällainen, koska kerralla mä en opi. Kato, mä löysin tien. Okei, taloja, siltaa. ISS katsoo tuohon suuntaan, eli sä luultavasti jotain ammuttavaa. Kai, ehkä. En tiedä. Keskellä meillä on oikein IS-7 keskittymä, 3 IS-7, 1 IS-4. Etelään me ollaan häviimässä. Meillä on etelässä paljon vähemmän tankkeja. Pohjassa meillä on aika hyvä määrä. Okei, se on IS-7. En jää sitä kattelemaan sen pidempään. Saavat tapella keskenään. Ja näissä on aina ihan kivasti aefia, eli jos olet valoissa, niin valmistaa siihen, että saat murkulaa selkään. Tai katolle, miten ikinä. Okei, sitten mä löysin täältä sen tien. Toi IS-7 ei tähän asti näe, koska tää on matala. Ja tää on kiva. Eli mulla on tässä täydet kamat kyllä. Siellä se on, Tätä onneksi ei saa käännetty niin helposti ylittää, koska ympäri, koska tää on sen verran matala profiilinen ja leveä. No, nyt löytyy jotain lisää. Pääsikö tän täältä ampumaan selkään? Ei mennä selkään. Mennään jonnekin muualle. Tässä mulla oli idea, että mennä ampua selkään, mutta sitten katsoin, että täältähän ei nyt pääse läpi. Jos kävis vaikka tiputtaa niiden aistit. Koska siinä vaiheessa auttaa peliä niin paljon, jos nyt saisi tiputettua kaikki aistit pois. Kato puuja mukaan. Niin, että aistit pois ja niin meidän on selvä pelata. Ja mulla on nyt high explosive. Kylläpä mä ihan osaan sen. No niin, nyt pitäisi päästä eteenpäin. Ajatin. Edellisessä ottelussa mä sain kans ajatista ja tässä myös. Se on äärimmäisen harvinaista, että laitilla saa ajatista osumia. Ellei just on niinku näin lähellä. En kyllä. Saisinko mä ton ajatin pois? Joo. 2 aitia pois, eli voittajaksi tulee joka tapauksessa. Ei taaskaan mikään hyvä ottelu. Pitäisi ottaa paljon rauhallisemmin. Mutta tuli vaan sellainen verenhimo, ja kun on ajatilleita niin tuolla näkyvissä. Että jos kävis vaikka niitä näppisemmassa. Vaikka mä en inho ajatilleita niin kuin jotkut pelaajat, vaan mä inhoan kämpiviä teereitä. Jos sulla joku iso poika, Jack Panzer ei saatana tai muu, ja pusket sillä, niin se on ihan ok. Mutta sitten on just esimerkiksi noita grillejä, LHM ja E25. Kaikki näitä puskarunkkaita, niitä mä vihaan. Eli ne on sellaisia, niin kun, joista mä en välitä. 113, Kiinan hevi. Kymppitie tietysti, niin kaikki täällä. Niin tässäkin tämä ottelu menee loppuun, koska opettelua katsotaan mitä on. Nyt on päästiin pohjasta läpi. Nyt me mentiin pohjasta läpi. Eli nyt tiimit osu kohdalle. Eli yritän taas sitten jotain sellaista hyvää tankkia, mikä olisi lähellä kohta tappelua. Aiti, ei. Näkis jotain. Sen takia mä klikkaan näitä eteenpäin, että pahoittelen nyt ojen silmiä siinä samaan omat silmät. Niin se haittaa silloin, kun itse painaa nappia siihen, että vaihtaa toisen tankkiin, niin siihen aivoita silmät on tottunut. Mutta sitten tässä
kun katsoo esimerkiksi omaa Applea tai sitten kun te katsotte, niin siinä kun klikkaa nappeja ja vaihtuu kuva yhtäkkiä, niin se häiritsee tosi paljon silmää. Ainakin minua. En sitä tiedä, miten teidän. Ja siellä joku lähti. Yritän katsoa patsatin, koska ne on nopeita ja muuta. Ja sitten hemmetin autolla otettiin sitä pöytä. Eli venäläisiä media on kaikki menee hyvin. Jotka ei ole mukaan puskassa. Mikä tankki tää on, missä tää on? Ah, nyt taas pahoittelen, pistäkää silmät vaikka etteikö kiinni, kun mä etin se avaa tankkia, mikä olisi näkyvillä. IS-4 näitä aika niin näkee. Mullekin se on avattuna, mutta ei oo. Joo, ja sitten tää IS-4 sanoo, saa, mikä sanoo alussa, että se uskoo, että he voittavat. Että me voitetaan. I think we win. Me käytettiin todennäköisesti. Ja siinä se on. Eli siinä oli Klondikesta kuvaa. En tiedä milloin tää on. Ei mitään havaintoa milloin tää on tullut tää kenttä. Ja onko tää kuinka yleinen tai muuta. Mulle tää oli ihan yllätys, kun edellisessä pelissä meni tänne ja tuli tänne. Aha, jee. Kiva. Mun mielestä näitä kymppitein Grand Battleja saisi olla tosi paljon enemmän. Eli se, että kun menet random-otteluun kasiteille, niin sä oot melkein aina kympissä. 60% ainakin on kympissä. Niin enemmän näitä ja vähemmän näitä niin kuin kymppiteille randomia. Se on niin kuin tällaisia random-otteluja. Se on mun mielipide, mutta vain mun. Että itse mä en hirveästi edes nauti siinä, jos mä olen itse kymppiteillä ja siellä on niin kuin 8-9 ja 10. Että silloin mä pelaan kymppiteillä mahdollisella kymppiteillä vastaan. Mut joo, se on vaan taas näitä mun mielipiteitä ja joinoita. Katsotaan mitä seuraavaksi. Okei. Mun paras miehistö, eli mitä mut löytyy, eli BZ132 kasitielin laitti. Ja mä olen Viipan kanssa pelaamassa, eli tässä yleisesti ottaen, jos et puuttuu kamot, tässä ei ole mitään jälkeä, miten me pelataan. Vaan kun se on vaan ihan sen takia, että meillä on hauskaa. Yleisesti ottaen se pelataan nopealla tankeilla, on sitten lussimassa tai sitten kahden laittaa kieltä tai muuta, niin äly, se jää talliin. Ja sitten mennään, koska se on kivaa, se ei ole tehokasta, se ei ole fiksua, sillä ei saa paljon expoa, eikä niille mitään muutakaan. Tässä oli tällainen alkuspottipuska, tosi kätevä, piipa meni jo, eli tämän verran sentään mä päätin pysähtyä, eli jäädään tähän. Ja mulla on nykyään se iso putki tässä kiinni, koska tulee paljon vähemmän niitä tilanteita, missä pääsee pyörittämään toista tankkia. Eli sen takia vaihdan tää sen isomman putken, koska joutuu niin paljon useammin ampumaan tehokkaasti. Eli tai siis edestä päiten ja niin edelleen, että ei pääse enää pyörittää lähellekään niin helposti kuin ennen on päässyt. Ja mun henkilökohtainen mielipide, muut puolet eri mieltä tai laitteja, mikä on paljon vaikea pelata kuin aikaisemmin. Ja se voi johtua myös siitä, että ihmiset on nykyään pahempia pelaajia keskimäärin. Itse ei kehittyä samaa vauhtia kuin keskimäinen muu pelaaja on. Ja sitten, kato, tankki. Au! Ne ammu minua. Ammu jotain muuta, please. Piipa löyti. Toi keskivaihto pelaaja on parempi, tai sitten jotain tässä pelissä on muuttunut siitä varmaan, että on vaikea pelata. Tai sitten mä vaihtoon suurekin. Se on kans niinku ihan validi vaihtoehto. Kaikin puolin. Nykyään on tosi paljon autoloidaita esimerkiksi se, ja mikä on mun mielestä huono juttu. Mun mielestä se piti olla niinku aina kimikki, että vaan muutamalla on muutama erikoistankki, mutta nykyään se on niin kuin tosi usein löytyy niitä.
Mikä siellä on? Scorpioni G. En löyve. Tää on siis sitä parasta bottia, mitä löytyy. En viitte, yritän ampua trackiin, no lähti siitä. Toinen toiset puolet, toinen toiset puolet. Ja toinen toisella puolella, toinen toisella puolella. Ja johdetaan 6-1, ai, en Scorpion. Tähtääkö, toivottavasti mä ehdin lataamaan aikana. Eri. Ja 7-1. Pitäis nyt päästä. Tämä olisi ollut tosi, tosi kiva ottelu, jos ninjakäppiä ei olisi päässyt tapahtumaan. Niin, näin. Peetset on kiva tankki, kun kiva tiimikaveri pelata sitä. Ja puheenjohtajassa on tietysti aika välttämätön. Kiitoksia, Piipa. Okei, eli tier 9, Kiina, Heavy, Peetset 1111114. Ja olemme Elenbeissä, missä mä vihaan tätä kämppiä täällä. Ja tämä on vielä kaikilliset assaltti. Tähän menee kahteen, tämän niin, kymppitöjen tankki 113 ja Peetset, mikä nyt olikaan. Ja ongelma on se, että olen kohta kiinnostunut 1.3 ollut auki ikuisuuden ja se toinen VZ on ihan kohta auki, eli kohta on eksportoista läpitte, mutta mulla on vain yksi miehistä. Eli se, että kumman mä ostan, niinpä. Ja no tällä hetkellä mun kredittejä vissiin 200 000, niin mä en osta kumpaakaan. Mutta se on siis ongelma, koska on vain yksi miehistö ja kymppiteillä ei voi aloittaa vain 100% miehistöä. Eli mun pitää valita toinen miehistö. Se, että kumpi, niin sitä en vielä tiedä. Todennäköisesti se VZ joku, koska se on ilmeisesti ihan nopea hevitankki. Mutta en ole vielä päättänyt. Yksi, mikä olisi hyvä, niin tai mitä mietin, niin ostas sen yhden sen Alpine, mikä on kanssa pemitankki, Kiinan 8 Heavy, ja sillä kyllä sitten toisen miehistön aikanaan. Mutta en ole vielä päättänyt asiasta yhtään mitään. Se Alpine näyttää tyylikkäältä. Ei näy. Täytyy olla toivottu kaitu takapuoleen. Ja noin kaksi on mennyt tällä hetkellä nyt tonne meidän Chirin kimppuun. Voisi käydä auttamassa. Oi. Sieltä tulee heavy, tulee lisäksi. Tulee vielä vähän uudestaan. Tulee sen verran, että mä saan etutelapyörään ja siitä samaan aikaan lukkoon. Kiitos. Ja sitten se on myös fossi. Ai. Tulee kylkeen. Mä en voi. No niin, nyt se tulee. Ammurekki. Kuinka yllättävää. Tästä menee helposti ammurekki. Ja sitten yritän käyttää kivikasaa vähän niin kuin hyödyksi tässä, että saadaan alapeltejä piiloon. Olisi pitänyt M103 vastaan, mutta se ei mennyt ihan niin kuin mä toivoin, koska mun tuli kylkeen. Mutta nyt meillä on... Voi polosta. Nyt meillä on toi... Selusta on tulevattu täältä asti, eli silloin mä voin hyvin olla tässä. M103 menee eteenpäin, ja sitten se on Scorpioni. Mitäs mä sitä vastaan? En osunut. Se oli aika hätäköinen. Ai, se meni yli! M103, tuleeko se? Taika ykkönen, älä mene, siellä on fossi. Siellä on kaikkea muuta, siellä on Scorpionia ja muuta. Niin kuin mä sanoin, että älä mene. Tai viet multa kaiken. Tai expot. Joo.
Skorpion. Hei, kato, mä näen sut. Hyvä, että nampun omaa. Tuossa vaiheessa poikettu menee siellä. Olisiko tästä ammuttu tuota vyytä? Ei näin. Eli lähdetään sitten haastamaan Forkia, koska meillä on täällä vähän liian pientä tankkia. Ah, okei. Okay. Se lähti. Ja olisin täällä sen siihen. Nyt otetaan hetki, että pääsen ajellaan valoissa. Joo, kyllä mä menen ensimmäisenä. Älkää valiko. Mä voin ottaa osumat ihan mielellä. Ja eteenpäin. Se on mun volume hangessa tai jotain. Ja sitten katsotaan, näkyykö täältä jotain. Kato! Pro Getto! Hei hei Getto! Tässä vihollistiimi ei juuri kämppinyt. Kiitoksia heille siitä. Eli tuolla toi kämppi, mihin mä nyt... Ah! Mitä? Tossa mulla vielä paljon petrattavaa, eli se mä saisin osoittua paremmin. Mä olen huono ampumaan. Ja yli. Mä en edes näe sitä tosta. Noni. Tulisiko näkyviin? Kuka näkee? Kuka näkee? Onks se vielä teloissa? On. Eli tällainen tuosta. Se tänne jos menee niin kuin mä olin, niin sitten pitää olla varma, että täällä ei kukaan, niin kuin mulla aluksi kävi luonnosti tossa. Se on taas opetellua uuteen mappiin. Joo, eli Tundralla ja VZ1114. Tästä mulla on 1-3 tutkittu, mutta vielä se toinen puuttuu. Mutta mulla ei ole kuin yksi miestä, eli sitten joskus tulee sitten se, kun ostaa jompikumpi kymppikäistä miestä siitä siihen ja toinen jää ostamatta, koska miehestä 100% pelkästään aloittain kymppikäistä. Ei kiitos. Eli näin. Ja sitten tästä alkuun, sitä on ihan mukava tankki kyllä. Alkuun otetaan tuosta, rikotaan taas pömpeli. Ja tästä ehkä saattaa napata jotain, kuta. No, ei ollut ketään siinä. Ja sitten mennään tänne, minne hevit on menossa. Tule! Olinpa hidas painamaan nappia. Toi ensimmäinen kuula. 230 ja tulee. No, näkää. Hiitti, dingi. Toivottavasti nyt ei mennä uudestaan tulaa, koska 63 sekuntia vielä ennen kuin... Ennen kuin pystytään sammuttaa uudestaan liekit, jos sellaisia ottaa. Ai, meidän hevit ei tullutkaan tänne, toi Leitsita ja T10. Mä veikkasin, että ne olis tullut. Mun on takana Skorpioni. Roketto osu. Tulee kaveri damake. Niin nyt se on kymppikirja, joo. T30. Nuppi. Suojaan hattuun. Ja ajatellen saa ampua sinne. Puhun. Sitten tuli aika hyvä toimi. Ja siitä välikästä. Hyvä. Osu hulli. Sitten ysitieli vastaa kymppitieli. Taas väli toiset puolelta. Se ei osunut. Ai itsin kandepessani. Ammujatki.
Niin, jouduin sitten korjaamaan tuossa. Mitäkään mä tein? Korjasin jonkun mun kammojakin. Eli nyt odotetaan. Sieltä me ollaan hyökkäämässä. Roketto vetää hiittiä, mutta sitä ei voi millään tavoin siitä kyllä niin kuin syyttää, koska yksinkertaisesti sehän on... Ammonäkki. Hyvää LNGtä. Mutta sitä ei voi syyttää, koska se on kymppitiellä, niin niillä käyttää mitä on. Mut joo, hyvää LNGstä. Ensimmäinen lakas, mikä tuli, niin oli, että tulee. Olin hidas sammuttamaan sitä, se ehti tikata mun yhden kerran. Ja sitten kaksi pöytäs laukausta ja suolaa, niin ammonäkki tikki. Eli näin, mutta se on hieno näköinen ilman hattua toivottavasti. Mitäs muuta tässä olisi sanomattavaa? Ja mulla on tuolla sextoke. Mutta se ei aina auta. En muista, miten tuossa ottelus kävi, eikä tämä varmasti ole loppuun asti myöskään niin kuin nautettu jotenkaan. Siinä on eikä, siinä on hattujat. Noin. Jotain hieman harvinaisempaa, eli venäläisellä ajatilla 9-tieri-212A. Tästä ollaan päästy jo läpitte, niin Expossa, mutta mulla ei ole varaa ostaa krediteinä sitä seuraamaan. Ja sen takia tulee perattua todella harvoin, niin, koska täytyy mitään muuta keuluttaa miehistöä sitten siinä. Samalla kun tällä pelaa. Eli tässä samaan aikaan muistaakseni hampuilaista tai poilaista tai jotain muuta tyylistä. Ja olemme Live Oaksissa. Ja tällä tankilla on tosi kapea tämä alue, mihin tämä ampuu, mutta tämä tekee aika hyvää damakea. Eli näin. Ja otettiin ensimmäisenä apua, eli tuonne suuntaan, mutta tuolla on hyvä kohde. Type 4 Heavy. Hidas, iso, mistä kaikkea saa läpi, niin jos vaikka sitä vähän sen possauttaisi. No, nyt sitä ei enää näy. Vaihdettiin takaisin tänne etelään. Jos vaikka täällä saisi jonkun verran autettua. Myös pilotti. Sitten nyt voisi ampua. Noin, ilmoitettiin, että sitä ammutaan. Ja siihen osuttiin. Ja sitten taaskin ilmeisesti mustutetaan jotain. Ja seuraavana voit ottaa vähän enemmän tähän suuntaan. Katsotaan, se on siis 110. Sitä voisi vaikka tulottaa. No, ei ihan tohon. Se oli vähän huono laukas, koska odottaa, että se on paremmin hollilla. IS-6. Pääs antaa hyvän pusun meidän T-Visnepalle. IS-6 kuolee tohon. Tota ei kannata ampua vaan täältä taempaa. Tämä pilottikin kuolee. Hei, ne oli vielä tappaa toi IS-6 jo. Sama tosta kymppi. No, nyt ei mene kovin hyvin. Ne tappoi ne... Ne hyökkäs hienosti. Ja joku keolee taas tiimiä, no yllättäen. Joo, mä ammusin niin nopeasti, kun mä pystyn, mutta tää lataa hetken aikaa. Nyt pitäis kääntää pikkas tankkia, niin vähän oikealle, että mä saisin
tuohon prototyyppiosuman. Nyt ei käänny tarpeeksi, ja nyt jos mä käännän, niin mun pitää täältä kokonaan uudestaan, niin mä joudun tekemään. Ja nyt mä en näe mitään. Mutta nyt päästiin kaupungista läpi. Eli, oi oi, tuo on aika lähellä toi. 110. Toivottavasti ei mene pitkäksi. Osu. Minun T6 sen pitäisi saada tuo pois, koska se on autovuoden, mutta ei ilmeisesti saa. Ja meillä on täällä aika monta tulossa. Ah, ollaan valoissa. Tästä ottelusta tuli juuri paljon mielenkiintoisempi. Jep, jep, mä olen valoissa, mutta näitä pysyä, niin jollain tavalla sellaisessa, hyvä, score kuoli. Sellaisessa kohdassa, että niiden artille ei pysty mua nappaamaan. Ja mun pitää ladata. Koska muuta ei voi, ai hitsi toi kuoli samaan aikaan, toi meidän oma. Vähän taajempaa pitäisi saada, mutta otettiin kiinni se. Ennen kuin saapuu minua. Ai hitsi, kun toi osui muuhun just niin, että jotain tässä prinkkalalle. No, ei se mitään. Ja Proketto lähti hyökkäämään, kuusisi hyökkää. Ajajaa, Lorraine osu. Minä osuin, mutta mä en uskaltanut ampua sieltä, koska toi oli tossa. Yritä pysy täällä jossain tulevassa. Roketto lähti karkuun. Yritän päästä vähän niinku suojaan. Uhu. Ei osunut. Saisko meidän fieldi sen hengiltä? Taas se nydäätilöillä yritti tiputtaa mua. Ja sillä olisi ollut niin paljon pahempia kohteita kuin minä. Oikeasti. Koska toi kuolihan toi. Koska siis mun poissaaminen, niin mä en tee hirveän paljon damagea tällä. Nyt päästiin vähän enemmän karkuun. Ja yritetään suojella täältä sitten. Aha! Loyoni löytyy täältä. Tähtä. Tarkennut. Kaksataa vähän päälle. Toinen näytti nappas. Mun nyt alkaa olla pieni ongelma, koska meillä silmiä täällä. Kudes, nyt olisi sen aika saada meille valoja. Uudeksi sillä pitäisi olla. Älä sinne päin mene. Kun me tarvitaan sua täällä. Kato. Niitä ajatellaan. No, se ei ainakaan enää ammu minua. Mut jossain täällä etelässä, niin mä veikkaisin toinen on. Prima Victoria tapatsotti. Ai hitto, siinä meni meidän valot. Ja se ei oo hyvä juttu.
nyt olisi pakko saada se. No joo, en saa. Voi hitsin pimpalat. Tois sanoo osuu, niin olisi enemmän saumaa. Mä en tiedä missä kunnissa tuo meidän 705 on. Jaha, sieltä tullaan. Hyvä. Nyt ei enää. Ei tän toi. Ja sitten katsotaanko 705 kaljuvaatan meistä, mikä tankki se on. Eli tän näköinen vehje. Näyttää silti, että tykki tonne ainakin kestää. Uiii. Ja ei ehdi. Eli häviä. Mut siinä oli jonkunmoinen aatioottelu, niin tosta oli jotain muuta kuin pelkästään oltu paikalta ja ammuttu tai nopea siirtyminen, vaan siinä oli oikeasti tehdä töitä. Näin. Mutta harvinaisempi ottelu on niin tässä. Kiitos.